Tuo vaan saman tien. Joo joo. Mä tulin kaapista ulos. Se, jos ei kukaan vielä sitä tiennyt, että mä nyt tulin oikein. Ampasin tuolta komeron pohjalta. Ihan mahtavaa. No joi. Tää oli niin hyvä. Tollähän pitäis niinku kaikkien mun mielestä tulla kaapista. Just hei. Kulttesti. Niin. Et sinne vaan hyvä vinkki, että ettikää hyvää kaappia, kuvatkaa videoa ja laittakaa nettiin. Just niin. Ai tää oli se juttu, miten se tehdään. No niin, no mut tekee monelle helpoksi, jotka... Mäkään miettinyt, että minkä takia se on jollekin noin vaikea, kun se kumminkin ihan tolleen niinku voi tehdä tälleen vaan hauskasti. Vaan ihan vaan avaa ovet ja sit vaan... avaa ovet. Bööö. Bööö. Paljon palkkeempi fiilis nyt. Apua. Hei, mitäs sinne? Hei Sauli, ei, toi on niin oikeesti suoranaista kettuilua, hei kato no, nyt. Niin. No, mutta sulla oli siellä kiva vettä. Oot ottanut ihan tarkoituksella. Otin jo ihan sun kiusaksi. Äsken itse asiassa mietin tässä, otanko tän, mä ajattelin, että hei nyt otan kyllä tän Elle mukin, ihan että jos Katri vaan niin kuin huomaisi tän. Mitä siinä muuten lukee? Ellen ja mitä se Ellen. No se on tässä. No siinä on se show. Joo. Mä en muuten ikinä osaa lausua sen sukunimeä. Siis se on joka kerta. Niin. Mä ohitan sen aina. Se on vaan Ellen. Se on kuin Degeneres. Tosi se suomeksi Degeneres. Se on tosi vaikka. Mutta siellä oli kiva olla kuulla katsomassa sitä showta. Ja sitten Ellehän rupesi sieltä muutenkin, tai se kyseli. Mä pelotti, kun mä otin semmoinen mikrofoni mun eteen, kun joku viittasi, että mä oon siellä katsomassa. Joo, katsomassa. Mä näin sen kohdan, kun sua näytettiin. Niin, niin siellä sitten. Mutta Ellen tykkäsi hirveästi mun tukasta. Ja Ellenillä on kanssa synttäri tässä kussa, niin sanoi, että se leikkaa samanlaisen tukan. Että mä olin ihan niinku otettuna siitä. Että... Ei vaan, varmaan vähän niinku vitsillä heitti. Mä en tiennyt, että se puhuu sun kanssa jotain. Et sä oot, no niin. Et nyt voi vitsit. Joo, mut en mä nyt ehkä siitä Ellenistä niinkään. Kyllähän se on sekin mahtava, mut siis sulla ei ollutkaan Colin Firthia siellä nyt sitten. Ei ollutkaan. Joo, siis mä menin lupaa sulle, että mulla olisi se Colin Firth, niin. Mut mulla oli tää Rob Lowe. Joo, ihan paska. Ihan paska. Ihan kuule, ihan jäk. Ei vaan. Siis se on kyllä, niin ihan, mä en kestä. Mä esin enemmän kuin tähän Coliniin ja se oli kyllä ihan kiva vieras. Ja siis, niin sehän pelitti siellä, että se harrastaa surfausta kaikkea, että sillä on oikein surfikavereita ja näin, niin mähän heti ajattelin, että mustan tulee se uusi surfauskaveri sitten, että ihan tuonne Malipullaan lähdössä siis, jo tuossa ensi viikolla. Sinä päivänä, kun sä menet Rob Loven kanssa kuule, menisin sanoa skeittaa, kun siihen surfaan, niin minä tulen mukaan. Mä lennän vaikka täältä Saamariin keskellä yötä, oikein, no, lennän oikein voiko keskellä. Tähän oikein repäsi, keskellä yötä, oikein 12, keskiyön jälkeen. Mut siis mä tuun, se on niin ihana. Siis silloin oltiin siellä Jenkeskin, mä ostin se Vanity Fairinkin oikein, missä se on kannessa kuule ilman paitaa ja se skeitti, miksi mä puhun kukaan skeitti? Surffilauta vieressä. Oi hyvä luoja, että se on hyvän näkö. Siis oikeesti mun mielestä järki lähtee, kun mä katsoin niitä kuvia. Siis kuvien takia mä sen vaan ostin, mä sitä juttua ikinä lukenut. No otetaan Robille. Otetaan Robinille, joo. Ei kun miten sanotaan? Robille. Ei Robinille. Hei, onko sä kuullut, että Suomessa tää on Robin? Tää Justin Bieber kakkonen. Hei, joku laittoi siitä jonkun linkin Facebookiin ja mä en ole vielä avannut sitä. Hei, se on ihan mieletön. Siis ihan onko? Super. On. Siis varsinkin se musiikkivideo, jossa se laulaa niinku... Siinä on skeittareita. Siinä on se kuule skeittityttö. No siitä kato, mä vaan mietin Robin ja skeittilaudat ja Robin. Miten tää sanotaan? Jos sun nimi on Rob, niin miten sä sanot sen? Onko sekin sit Robin? Robin. Se on Robin, niin. Mut jos sä sanot sen... Niin kuin se olisi se Robinin surfilauta. Se on Robinin skeittilauta ja Robin surfilauta. Ai Robin? Niin, Robin. Koska se on Rob. Niin, niin tietenkin. Niin. Ei mietitä näitä. Ei ole ihan sen kanssa. Miksi kaikki nimet ei voisi olla niin kuin vaan Katri tai Sauli, niin niitä pystyy taivuttelemaan hirveän helposti. Niin. Hei, no mut hei, Saulista kuule puheen ollen, niin nyt kuule meidän pitää puhua vähän presidenttiehdokkaista. Apua, joo. Niin mä sanon tämän ihan vielä sen verran. Mä kirjoitin jo tässä blogiin ja näin, ja niin on puhunut, että en hirveästi politiikkaa seuraa ja muutenkin, mutta nyt ei voinut niin kuin välttyä tältä
näiltä presidenttivaaleilta ja niin kuin, että varmasti on varmasti kaikki on seurannut nyt näitä, niin mä on. Kiinnostun ja seurannut ja näin, mutta siitä kirjoitinkin ja hauska blogi, että sieltä voisi käydä lukea, että mitä on. Ai ja oikein hauska blogi, joo just. En oikein, mutta piti heittää vähän vitsiäkin sinne väliin, koska mä just mietin, että sehän vähän niin kuin, että joko meidän presidentti tulee olemaan mies, jolla on ulkomaalainen poikaystävä, tai sitten sen nimi tulee olemaan Sauli, joten sehän vähän niin kuin, että mä olisin ehdolla. Siis hei, sä voisit mä muuten niin, oikeasti... Mä samaistuin tähän aiheeseen, mutta siis... Todella. Mutta mä, no niin. Mä en liikaa halua ottaa kantaa näihin, että totani, ja muutenkaan en aio puhua siitä, että kumpaa nyt aion äänestää, koska mun mielestä se on hyvä pitää ihan omana juttuna. Tiedätkö, kun tästä just, tätä mä just mietin oikeasti, kun tää on ihan käsittämätöntä oikeasti jo ekalla kierroksellakin. Mä en voinut kertoa, ketä mä äänestän. No ehkä just sellainen, kun Lore sanoi hyvin tuolla Pekka Haaviston vaalivalvelussa, että vaikka hän on nykyään radiotoimittaja kaikkea, niin hän silti aina vaan niin kuin toimittajan tämmöisen puolueettomuudenkin uhalla, niin hän kertoo koko ajan vaan niin kuin yrittää saada kaikki äänestään Pekkaa. Ja sitten mä vaan nauroin, mutta sitten mä mietin, että mä en kyllä oikeastaan edes ehkä voi niin kuin toimittajan, sen takia, kun mä teen niistä kaikista juttuja, mutta myöskään niin. Sen takia, että mä en niin kuin halua ihan vaan sen takia, että mä huomaan jo Facebookista tai Twitteristä, missä vaan, niin jengi on niin kuin tyyliin se, että jos mä sanon vähänkään siihen suuntaan, että Paavo on ihana tai Pekka on ihana tai Sauli on ihana, niin sitten on heti tyyliin sillä, että no ei, et voi olla. Miten sä voit olla tota mieltä? Sitten mä ajattelin, että te tyypit oikeasti rauhoittukaa. Että jokaisella saa olla oma mielipide. Ei voi olla oikeaa tai väärää, koska se on jokaisen oma mielipide. Ja sen takia mä oon vaan päättänyt kans tämän saman kuin sä, että mä en aio sanoa, ketä mä äänestän. Koska, ja mä huomaan, että tänä päivänä, kun on Facebookit ja kaikki, niin ihmiset kertoo paljon helpommin, ketä ne äänestää. Siellä oikein, niin. Niin kuin, ja sitten se ruvetaan kampanjoimaan myös. Ja kaikki laittaa niitä ping-täkejäkin, että ketä mä äänestän. Niin sitten tämä on mennyt vähän siis, kun ennenhän kaikki oli vähän se, että en mä nyt ehkä kerro, tai sitten niistä keskusteltiin edes sit täällä kahden kesken. Nyt se on sitten semmoista joukkomaniaa, tai semmoista, että joukolla... Nyt tästä vastataan niinku Facebookiin ja kaikki, on kiteekö niin paljon tällaisia... No sanotaan, että Facebook-kanava on aika ei, hyvä, tai niin, mihin sä ikinä... Jokainen ihminen varmaan tällä hetkellä käy ainakin kerran päivässä internetissä. Niin. Päivittämässä jotain Twitteriä, Facebookia, tai mitä tahansa. Sitten on tullut vähän tämmöinen massa-ilmiö. Mutta mä oon sitä mieltä kumminkin, mitä mä kirjoitinkin, että on se sitten Haavisto tai Niinistö, meidän seuraava presidentti, niin meidän seuraava presidentti tulee kumminkin olemaan hyvä presidentti. Niin, mä oon samaa mieltä. Mä oon ylpeä niin kuin näistä kummastakin ehdokkaasta. Ja sitten niin. Mulla oli oikeasti, mun kävi vähän suru puseron, kun mä katsoin sitä Paavoa, kun se jäi kolmanneksi. Mulla oli kyllä vähän semmoinen, että voi ei, että siis oikeasti oli niin symppis, että mä kyllä niinku oikeasti Paavolle, vitsi kun mulla ei sitä Paavomukia nyt tässä, mutta kyllä niinku pitää ottaa yhdet vielä Paavolle. No otetaan Paavolle, lähetä sinne jotain suklaata. Eikö suklaa piristä aina? Joo, mutta mä olin niin iloinen kuullessani, että niitä mukeja menee edelleen kaupaksi. Mä oon pienestä iloinen, mutta hei, joo, okei, okay, no mutta anyway. Mutta sitten puhutaan se kuule vähän Emma Kaalasta. Täällä oli aikamoiset kuule kekkerit perjantaina. Sitten tuli samaan aikaan Korkojen kerran, jossa Antti Kaikkonen tosi koskettavasti puhui siitä adoptioprosessin keskeytymisestä sillä ja satut aivoille. Se oli tosi surullista katsottavaa. Ja sitten se jotenkin mua ärsyttää, kun näet talkshow... Sori, mun täytyy vielä nopeasti sanoa tästä, että talkshow... Pelkän korvana. Joo, koska siis mua ärsyttää, että talk show tehdään nykyään niin sillä, että niillä vierailla on niin vähän aikaa puhua. En tiedä, miten Ellen Showssa oli, mutta just se, että ne vaan raapasee pintaan ja sitten oli niin koskettava aihe, niin sitten sinne tulee sen jälkeen joku Robin esiintyy. Niin musta olisi pitänyt ehdottomasti antaa sille Antille kunnolla aikaa, jos ne tiesi etukäteen jo, että millaisesta asiasta ne tulee puhumaan. Ei. Ja ne kysyy ihan viimeisenä kysymyksenä tyyliin, että niin, että mikä sulla oli se toinen juttu. Ja sitten se alkaa kertoa, ja sitten se pitkästä aikaa koskettavimpia TV-juttuja pitkään aikaa. Niin. Olisi pitänyt niin suunnitella se paremmin niin, että siihen sen jälkeen ei tule enää mikään Robin esiintyä jotain puhumaan jostain laulaa skeittilaudoista. Niin se oli vaan niin kurja, koska siis oikeasti se oli niin koskettava. Se oli siis se, kun kyynelet silmissä. Suora lähetys ja näin. Niin, ne on hankalia tietysti aina. Itse on sitten suunnitelma. Piti sanoa, mutta tähän, että sun nätit kynnet. Ai, kiitos. Kiitos. Joo. Mä kuule lakkasin oikein. Mä en ikinä lakkaa mun kynsiä oikein, mutta kato, kun mä olin siellä vaalivalvojissa molempien tuolla Niinistö ja Haavisto, niin kato, oli pakko kato vähän leikkiä. Mä laitin tämän verran sormuksia, että ei niinku kellään enää, että teoks tuli sit kiilasormuksestakin niin hirveän haluaa, niin mä pidän nykyään niinku kaikissa sormissa sormuksia. Mä voin vaikka tämän laittaa tähän vasempaan, niin
Ihan on aito timantti, musta timantti. Aika. Apua. Hei, mutta joo. Emma Gaalasta, niin pakko sanoa, että nyt siis tässä on siis siellä Marja Hintikka ja Arman Alits, miten se lausut, apua, mulla on ihan hirveänä ulkomaalaiset. Arman, sama naama mielessä. Niin, nyt se on sitten sanonut, kun niistä ne sai hirveästi siis negatiivista palautetta siitä, että erityisesti Arman, että ne oli jotain niin kuin ihme vitsiä semmoista vääntänyt siellä, niin kuin, ettei yhtään toiminut, että semmoista mustaa huumoria, mutta se ei vaan toiminut yhtään. Niin. Esimerkiksi taas Venla Kaalassa viikko aiemmin, mun mielestä se Heikin ja toi Mikon juonto oli ihan jees. Mutta siis niinku, tää oli, siis mä en nyt nähnyt tätä, joten mä en nyt voi hirveästi puhua tästä, mä vaan lukenut niitä palautteita. Ja mä vaan mietin sitä palautteen määrän jälkeen, että onko suomalaisille vaan niinku hirveän vaikea tehdä semmoista mustaa huumoria, kun nyt se Arman eilen ja sitten jotenkin yritti paikkailla tätä, että sehän meni tosi hyvin ja että kaikki rakasti ja kaikki tykkäs heistä ja sitten mä vaan, että no joo. Kuka nyt päin naamaa meneekään sanomaan, että toi oli ihan paskaa. Mutta niin kuin se, että niin kuin, ja ehkä se on helpompikin itselleen puhua se noin, että se meni tosi hyvin jälkikäteenkin. Mutta niin kuin se, että kun sä sanoit, että Suomessakin pitää tehdä tällaista mustaa huumoria, mitä Jenkeissä tehdään, niin en tiedä. Siis mitä mieltä sä oot, toimiiko se täällä? Ei se ehkä toimi ja pure ja näin, mutta en mä nyt tiedä, vedetäänkö täällä Suomessakaan nyt mitään niin mustaa huumoria. No totta kai vedetään, mutta sanotaan, että jos sä niin kuin sanasta sanaan käännät, niin kuin jos sä otat vähän jotain laineen joltain, vaikka jenkkiläiset, mitä se on sanonut jossain kaalassa, niin totta kai silleen, että sä vähän käännät sitä suomeksi, niin siitä hävii se koko jutun aihe, tiedätkö? Niin, se on ihan totta. Se on ihan niin. Totta. Koska täällä voi sanoa niin erilaisia asioita esimerkiksi, miten sä voit sanoa Suomessa. Ja sanotaan, niin kuin, että aina kun kääntää suoraankin jotain niin kuin englannista suomeen, niin se tarkoittaa jotain muuta. Eikä. En mä tiedä, mä vaan ajattelin silleen, että Jenkeissä kumminkin ehkä on tämä puhekieli. On se erilaista. On se erilaista.